Moi ja hyvää joulukuun 8. päivää. Tänään me tehdään piparitalo. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Noni. Sähkövatkaimen. Erottele keltuaisesta valkuaisesta. Säästä valkuainen. Lisää valkuaisesta kulhoon. Ja sekoita. Lisää sen jälkeen tummusokeri. Sekoita. Ja lisää hieman lisää tummusokeria. Ja sekoita taas. Ja lusikoittena keeri pola. Ja jos haluat pärjätä sitä, laita elintarvikeväriä ja sekoita. Ja jos väri näyttää liian haaleilta, lisää elintarvikeväriä. Eli täältä löytyy valmis piparitalo. Täällä on nyt huono kuvatettu. Mä en kuvatut tämän aikaisemmin, mutta vähän näin. Olen itse tähän aika tyytyväinen. Täällä näyttää minun joulupöytäni. Sitten vähän muutenkin kuin kiitos kun jaksoitte katsoa tämän videon. Nähdään huomenna. Moi moi!